John F. Kennedyn pikkusiskolle Rosemary Kennedylle tehtiin lobotomia-leikkaus sen vuoksi, että hänen isänsä häpesi häntä, koska hän oli hieman hitaampi oppimaan kuin muut, oli vilkas ja seksuaalisesti aktiivinen. Tämän lobotomia-leikkauksen seurauksena Rosemarysta tuli henkisesti 2-vuotias. Hän kuitenkin eli 86-vuotiaaksi lähes koko elämänsä siis henkisesti 2-vuotiaana. Mitä itse tekisit, jos olisit henkisesti 2?